Toimiiks tää? Joo, toimii. Elikkä. Mulla on tästä tällainen lappu, missä on teidän lähettämiä tai siis laittamia kysymyksiä, ja nyt mä ajattelin, että mä vastaan näihin. Tää on tällainen vähän lyhyempi video, että tässä ei oo paljon näitä kysymyksiä. Niin kertokaa sit mielipiteenne, että laitaks mä näitä lisää vai laitaks mä vaan sellaisen pari postausta niitä kysymyksiä teille tulemaan. Okei, eli aloitetaan. Elikkä ihastutko helposti? En ihastu. No niin, ajan kanssa, et en oo helposti ihastuva tyyppi. Oletko mustasukkainen? En tällä hetkellä, jos tällä sitä meinattiin, mutta tuun tosi helposti mustasukkaiseksi. Ja niin, on niinku, tuun helposti mustasukkaiseksi, sanotaan näin. Mihin maahan haluaisit muuttaa? Mä en oo koskaan miettinyt sitä, että mihin maahan mä haluaisin muuttaa, mutta ulkomailla olisi ihan sikasiisti asuu joskus. Jotain vähän aikaa ainakin. Onhan Suomikin ihan kiva, mutta olisi siisti päästä ainakin Australiaan tai Lontooseen tai kaikkialle. Kestääkö sulla kauan, että pystyt luottamaan uuteen ihmiseen? Joo, kestää. Miespuolisilla henkilöillä se on vähän vaikeampaa tietyistä syistä ja naispuolisilla se on sitten vähän helpompaa, mutta kyllä siihenkin menee vähän aikaa. Et en ole ihan henkilökohtaisimpia asioita huutelemassa tuolla käytävällä heti ensimmäisenä, kun uuteen ihmiseen tutustun. Mistä pidät eniten sun ulkonäössä? Silmistä. Mä oon aina tykännyt siitä, että ne on ton väriset ja laiset ja muuta. Ja sit nää hiukset on välillä ihan kivat. Ei aina, mut välillä. Ja nyt nää on täällä. Mut ne vois olla vähän pidemmät ja hyväkuntoisemmat. Ui. Joo. Pesetkö hampaat aamuin illoin? Joo, pesen. Syötkö mielestäsi terveellisesti? En. Mulla on tuolla pöydälläkin on tällä hetkellä keksipakettia ja karkkipussia ja limua ja kaikkea mahdollista tällaista rasvasta, epäterveellistä. Kun haukotuttaa. Ja sit me ollaan viimeiset 6 päivää käyty Vaaheisessa ja Mäkissä, kun ei oo kerännyt oikein tule kotiin. Tai sit illalla kerännyt syömään kotona, mutta ei päivällä. Niin sit on tullut siellä syötyä. Mitkä on sun lempikarkkeja irtokarkeissa? Onks ne Nuka-Cola Quattum tai joku sellainen, kuitenkin niitä sellaisia pulloja, missä on pinkkiä ja sinistä ja sitten on kirpeitä. Ja sit susupalat, siis ne suklaasydämit. Kannatatko puoluetta? Mitä? Mä en tiedä mitään politiikasta. Et jos joku puhuu jostain politiikasta jostain, niin mä aina kysyn, että kuka hitto toi on. Et en oo koskaan kuullutkaan. Ja sit ne nauraa ja muuta, mut en oo ihan perillä noista politiikkajutuista. Ootko tyypillinen tyttö? Kynnet, meikki kunnossa eteeseen. No jos näet mun kynsiä kattoo, niin ne ei kyllä ihan niinku hirveän täydellisiltä näytä. Ja sitten meikkikin on silleen, että esim. Mä en meikkaa kauhean useasti kouluun.
Just sen takia, kun ei vaan jaksa ja ei mun tarvii siellä kenenkään näytellä kuin nätti mä oon ja muuta. Se on vaan. En pidä itteni hirveän naisellisena. Paitsi tää paita on kyllä, tää on uusi. Niin tää on kyllä aika naisellinen, mut joo. Tykkääkö Subway-ruuasta? Tykkään. Kummassa käyt usein, Mihesessä vai Mäkkärissä? No Mäkkärissä ihan vaan rahapolitiikan vuoksi, koska siellä on vaan halvempaa. Mut mä tykkään enemmän Hesburgerin-ruuista. Minkä ikäinen olit, kun seurustelit ekan kerran? 16, niinku seurusteli. Niinku ihan seurustelusuhteessa. Olin 16-vuotias, mut sit on ollut niitä ala-astesuhteita tai niitä niinku, kyllä te tiedätte, mitä sillä sanolla tarkoittaa. Mut joo, niin, joo, olin 16. Minne haluaisit matkustaa? Siis ihan kaikkialle. Siis ihan kaikkialle, nähdä kaiken, kuvata kaiken, kaikki kulttuurit, kaikki maisemat ja nähtävyydet ja eläimet ja kaikki. Haluan nähdä ihan kaiken maailmasta. Ja sit joo, viimeinen kysymys on, että lempparijäätelö on mangomeloni. Et jos te nyt tykkäsitte näistä tai tästä videosta, niin voi tehdä näitä kyllä lisää. Tai siis vastata noihin. Ajatus ei kulje. No kuitenkin, vastata näihin videolla kysymyksiin. Joo, jos te haluatte lisää näitä. Mutta mä lähden töihin ja lataan tän sitten varmaan sunnuntain teille. Silloin on aikaa. Yes. Ei mulla muuta. Moikka! Apua. Nyt ei mennä.